Hyvää huomenta. Se on vesille lasku nyt. Perjantai aamu. Kello jotain 7:30 ja meri on ihan tyyni. Ei tuule. Eipä paljon parempaa keliä voisi ollakaan. Kohta tulee tyypit tuolta. Vinssimiehet ynnä muut ja sit mennään takas mereen. Jännä nähdä vuotaako nyt potkuriakseli. Tiivisteet uudet ja tai nehän pitää säätää, kiristellä ja kaikuluotaimien anturit ja tossa on muuten meidän veden syöttö ja sähkön syöttö on nyt irti jo, tossa täytyy kelata letkut sisälle ja vinssi pyörii ja no. Ja Villellä työntää vähän kaveriksi aluksi tossa noin, kun se jää hiekkaa tuohon kiskoilla ja ei se sit lähde sit rullaa. Vaikka käsin putsattiin eilen illalla vielä kaikki noin, sinne jää semmosin paikkoja. Mut hieno keli. Oikein hyvä keli. Juu, tulee. Samalla kierrosluvulla 7 solomua, mitä aikaisemmin oli. 450 kierrosta. Ja meillä on nyt no nyt me mutkitellaan vähän tässä. Sun pitää ohjata, niin vähän vaikeaa. Tuollapa on se telakka, mistä äsken lähdettiin. Kierrettiin pieni lenkitys. Nyt kun ollaan näin päin tässä. Tämä on paljon parempi, jos tuolta tulee aaltoon, niin tulee tuohon keulaan. Tälle puolelle on pitänyt tehdä portti pitkän aikaa, eli tästä se nyt lähtee. Tuossa on rälläkkää ja hitsauslaitetta ja tuosta vähän jo siivutinkin, tuosta vetäisin tollas, niin tekaistaan siihen kuule portti. Näin se käy. Jees, portti tuli valmiiksi. Tähän tuli tälle hieno hantaakin, tuolta löytyi konehuoneesta romut tähän näin ja se aukeaa tästä näin tolla. Jos katsotaan vielä tältä puolella. No. Hitsattavat saranat ja siinä lepää. Hyvä, siitä nyt on kulkea. Hieno keli. Ja tossa on muuten noin ilmalämpöpumppujen ritilät
tuli tohon tehtyä. Saavat sitä ilmaa sitten hyvin. Nyt jatkuu siivouspuuhat vielä. Siinä on nyt ihan oikein oppisesti sitten. Toivottavasti tämä ei kohise kauheasti tuulee. Niin peräsin pois paikaltaan ja sitten potkuriakseli vetää ulos ja tarkistetaan. Ja potkuri pajalle ja sillä lailla. Tämmösiä puuhia. Täällä tulin vaan vilkaseen, mitä täällä tapahtuu. Tää on tätä porilainen kalastusalus. Karoliine. Ja ennen se on ollut tuota, niin tossa on entiset leimat tuossa kylässä itse asiassa hitsattuna. Tuo.